kaksi ehdokasta tasavallan presidentin puolisoksi. Toinen hillitty britti, juristi, ja toinen vähän rönsyilevämpi ekvadorilainen parturikampaaja. Molemmat ovat kulkeneet puolison rinnalla pari vuosikymmentä, ilmiselvästi rakastavat tätä maata, koska ovat suostuneet laittamaan elämänsä mullin mallin puolison menestyksen tähden. Kerropa mulle sinun lapsuudesta Ecuadorissa. Sulla oli äiti, jolla oli pieni kioski, sen mä luin. Kerropa siitä. Semmoinen pikakauppa, niin kuin ruoka ja mutta se oli vähän semmoinen perhe, niin kuin arkioski sanotaan näin. Sitten kun me tultiin niin kuin koulusta, me oltiin siellä, me tehtiin niin kuin kotitehtävät. Voisin kuvitella, että sinulla oli aika tarkka kotikuri, opetettiin hyviä käytöstapoja, olenko oikeassa? Joo, sä oot ihan oikeassa. Välillä siitä mietin, että onko se ehkä vähän liikaa niin kuin pieni lapselle kuitenkin, mutta toisaalta nyt kun mä oon niin kuin aikuisen ihminen, mä olen huomannut, että se oli hyvä. Kato, silloin kun me istumme kaikki ruokapöytä, oli mun isoäiti ja isoisä, ja ei kukaan sano sanakaan ennen kuin vasta mun isoisä sanoi, että okei, nyt syödään. Ja muutenkin, jos joku sanoi jotain, tiedätkö, me ollaan lapsia, hiitteli koko ajan, että lusikka voi lentää melkein meidän päässä. Tavallaan sinun isoisä vaikutti sinun paljon juuri sen takia, että sinun piti todistaa jotain. Joo. Kato, kun se on enemmän siitä, ne pitää olla oikea ammatti. Niin. Ja parturi ei ollut oikea ammatti. Ei. Niin kuin hänen tai mun perheen mielestä tai mun kulttuurin mielestä se ei ole niin kuin hyvä. Nykyään se on muuttunut, mutta varmaan siinä aikana ei ollut. Eli valmistuin siellä koulussa siis kirjanpitäjäksi. Okei. Mutta äitini mä sanoin, että hei, nyt mä oon valmistunut, tässä on sulle paperit ja mä jatkan niin kuin omaa tekemistä tää parturialalla, mikä mä tykkäsin niin kuin eniten. Tämä sinun pikkasen kiivas luonteesi sieltä Etelä-Amerikasta, niin se on myös aiheuttanut sinua harmia ja olet joutunut tai päässyt myös terapiaan. Kuuluu mun mielestä, se kuuluu aika paljon siitä mun lapsuudesta ehkä varmaan silloin. Kato, meitä oli paljon ja just meidän piti niin kuin pidä huolta itsestään. Eli siitä terapiasta oli oikeasti hyötyä? Se oli hyvä, joo. Suomalaisethan ei mielellä niin kuin välttämättä puhu terapiasta tai mene mihinkään, koska sitten ajatellaan, että on hullu. Se on just nimenomaan. Siitä mulla on ollut se sama idea. Että mä ajattelin aina, että kun sä käyt terapiaa, sä oot hullu. Mutta ei tarvii olla näin. Mun mielestä niin kuin mun kotimaassa koko ajan ihmiset ajattelee just nimenomaan näin. Musta niin kuin jokainen ihminen voi käydä terapiassa ja oikeastaan se tekee hyvää. Ajatellaan nyt sitä sinun mahdollista tulevaa toimea. Tiedätkö sinä, mitä presidentin puolisolta edellytetään tai mitä toivotaan? Miten sä näet sen? Nykyään mun mielestä puolisot on enemmän esille, niin kuin te näette tällä kertanakin. Ja mä haluaisin kuitenkin vaikuttaa enemmän siitä niin kuin nuorten syrjittäminen ja lapsen niin kuin hoitamisen. Mun mielestä on kiva ja perhe. Ja sitten presidentin puolisolla hän voi myös kommentoida asioita, mutta ei kauhean kärkevästi. Pystytkö sinä siihen, että nätisti muotoilet, etkä täräyttele mitään. Mä oon kuitenkin oppinut olla aika diplomaattinen ja se on hyvä asia. Mutta tietysti kotona, kun me ollaan kotona, että siellä mä oon aina sanonut, että miksi sä sanon noin? Älä tee. Ei, et voi tehdä presidentin puolisona. No kotona joo, miksi ei? Niin, no joo, kotona tietysti joo. No mitä sinusta tuntuu se ajatus, että sinusta tulisi presidentin puoliso? Jos mietin niin 10 tai 12 vuotta sinne taaksepäin, silloin ehkä mä en ollut valmiina siinä. Mun mielestä nyt on hyvä aika. Maailma on muuttunut, Suomi on muuttunut ja se muuttuu koko ajan parempaan suuntaan. Ja me halutaan kuitenkin antaa sellaista roolin, että tämä on niin kuin meidän parisuhde ja se on ihan normaali juttu. Eli onko sinusta Suomi nyt valmis siihen, että siellä on kaksi miestä, presidentti ja presidentin puoliso? Mun mielestä on. Minun mielestä on nykyään on ehkä parempi kuin 10 vuotta sitten. Minkälainen sinä olisit presidentin puolisona? Kuvaile itseäsi. Olisitko hyvä, pehmeä, julma, lempeä, kantaa ottava, ärsyttävä? Minkälainen? Kirjo on suuri. No niin, nimenomaan kirjo on suuri. Ja no tietysti oma itsenä ainakin. Siitä mä haluan kuitenkin ottaa sellaista joku tietoisen rooli, koska se rooli tai hahmo voi... Niin kuin, ei se ole kiva.
mä oon ollut aina oma itsenä ja se on ollut hyvä. Ja mun mielestä niin kuin suomalaiset on just tykkänyt siitä, että mä osaan olla rento, mä osaan olla niin kuin oma itsenä. Ja, ja se on ollut musta paras. Eikä, en mä hirveästi ota minkälaista roolia, koska se rooli ei ole hyvä muutenkin.